Hei ja tervetuloa Taivaan porttiteoria-podcastin pariin. Mä oon Hilkka ja tää alkuspiikki on aina identtinen. Tänään mulla kuitenkin asialistalla taas monenlaista. Käydään sitä vähän läpi. Testissä Taivaan porttiteorian sisällä oleva metateoria, josta aloitetaan. Aion kertoa muutamia New Age-juttuja. Sitten haluan heti sanoa, että olen todella perso kaikenlaiselle palautteelle ja kiitän siitä, mitä on teiltä saanut. Ja sitä saa matalalla kynnyksellä laittaa. Ihan kaikenlaista saa laittaa tänne mulle päin. Esimerkiksi näihin YouTube ja Spotifyn kommenttikenttiin, tai sitten voitte etsiä mut Instagramista. Nimimerkki on Hilkka Maria, ja sieltä DM saa laittaa, ja mä lupaan sitten käydä siellä viestipyynnöissä niitä hyväksymässä ja lukemassa. Joo. Ja ehkä tässä kohtaa annan myös tällaisen varovaisen sisältövaroituksen, että jakso voi triggeröidä. Ja tässä on myös sellainen riski, että jos se triggeröi, niin siitä voi alkaa se kuulijan oma uskon matka, koska silloin ollaan osuttu johonkin aitoon alaspainettuun tunteeseen, joka saattaa herättää sitten niin sanotusta ruususen unesta, jota minäkin nukuin pitkään. Se oli kryptistä. Mutta tähän sisältyy riski. Monenlaisia riskejä. Ja noihin mun kyselytutkimuksiin ei ole ihan hirveän suurta vastaajakuntaa vielä saatu. Mä siis onnistuin tuohon edellisen jakson Spotifyhin laittamaan ihan semmoisen oikein kyselyn siitä, että miten on kuulijoiden uskon asioiden laita, että ootteko jo elävässä uskossa vai jossain siellä rajoilla, vai kolmantena vastausvaihtoehtona oli, että en ole uskossa. Mutta jos ette ole uskossa ja teillä ei ole semmoinen niin kuin, välttämättä edes kiinnostus uskon asioita kohtaan tai niin kuin tällaista kristillistä maailmankuvaa ja Jeesuksen opetuksia kohtaan, vaan olette täällä kuulijoina jostain toisenlaisesta syystä. Että jos olette täällä niin kuin, vaikka siis niin kuin vaan vihakuuntelemassa. Toi on musta kauhea niin kuin asia sanoo, mutta toi on käsittääkseni ilmiö tässä ajassa, että ihmiset antaa toisilleen somessa vihatykkäyksiä ja ne kuuntelee toistensa sisältöjä tällä tavalla vihakuunnellen. Niin sitä mä toivoisin, että älkää tulko vihakuuntelemaan, koska silloin mun sanomiset voi kääntyä teitä itteenne vastaan sellaisiksi niin kuin, tai sanotaan, että tämä niin kuin, tämä sisältö, mikä tulee täältä niin kuin minua korkeammalta taholta, niin se saattaa sitten kääntyä teitä itseänne vastaan, että teidän tilanne on sitten niin kuin huonompi lopussa kuin mitä se oli alussa ennen tätä kuuntelua. Joo. Mutta joo, tällaiset varoitukset tähän alkuun. Ja, Taivaan porttiteorian metateoria on siis seuraavanlainen. Elikkä mitäänhän näitä Taivaan porttiteorian jaksoja ei ole missään niin kuin parhaassa terveydentilassa nauhoiteltu. Et on ollut siis aina pikkuisen jotenkin niin kuin kipeänä tai vähintäänkin väsynyt ja sellainen vähän niin kuin nihkeä olo, että en niin kuin 100%
ole koskaan niin kuin kokenut pystyväni antamaan, mutta sitten tässä on ollut semmoista jännää johdatusta, koska siis yksi mun suosikki Raamatun kohtiahan on tämä niin sanottu Paavalin sekoilukirje, siis tämä toinen kirje korinttilaisille ja sieltä 11. luku. Sitä mä niin kuin kutsun tällaisella nimellä, tuttavallisella nimellä kuin Paavalin sekoilukirje, koska se on jotenkin vaan, se on niin puhutteleva ja semmoinen inhimillinen. Ja sitten se piirtää niin kauniin kuvan sitten loppuun, kun lukee ton koko 11. luvun. Eli tässä Paavali kertoo, niin kuin miten hänellä on ollut siis niin paljon kaikkia ongelmia ja vaivoja ja ahdinkoa ja vainoa ja ihan mitä tahansa siis. Hän on kokenut useita haaksirikkoja, hänet on ruoskittu. Kaikki maailman mahdolliset asiat on häntä niin kuin kurittaneet ja hän tässä kirjeessään päätyy kerskailemaan heikkoudestaan. Että hän on jo niin heikko, että hän tulee nyt niin kuin kerskailemaan tästä. Ja sitten hän siirtyy tässä kirjeen edetessä, siirrytään 12. lukuun, hän siirtyy kertomaan näyistään ja Herran ilmestyksistään, mitä hän on kokenut. Ja sitten hän kertoo näin, että jotta nämä valtavat ilmestykset eivät tekisi minua ylpeäksi, olen saanut pistävän piikin ruumiiseeni, saatanan enkelin kurittamaan itseäni, etten ylpistyisi. Olen 3 kertaa pyytänyt Herralta, että pääsisin siitä. Mutta hän on vastannut minulle, minun armoni riittää sinulle. Voima tulee täydelliseksi heikkoudessa. Sitten Paavali jatkaa. Sen tähden ylpeilen mieluummin heikkoudestani, jotta minuun asettuisi Kristuksen voima. Siksi iloitsen heikkoudesta, loukkauksista, vaikeuksista, vainosta ja ahdingosta, joihin joudun Kristuksen tähden. Juuri heikkona olen voimakas. Ja tämä on taivaanporttiteorian metateorian ydin. Eli olenko juuri heikkona voimakas? Kuten Paavali, olenko todella parhaimmillani silloin, kun olen heikkona? Enkä pysty niin kuin toimimaan siinä omassa voimassani. Ja sitä testataan nyt tässä jaksossa, koska siis mulla on niin diipit aiheet tässä, että mua niin kuin ottaa sydämestä nämä mun omat muistiinpanot. Ja mä en tätä pystyisi itse, tätä pakettia niin kuin handlaamaan. Mä en tätä pystyisi nyt maailmalle niin kuin saattamaan omassa voimassa, vaan mä tarvin kaiken Herran tuen, mitä mä voin tähän saada. Et mä todellakin toivon, että nyt ollaan niin kuin oikeilla jäljillä tämän metateorian kanssa ja saan nyt olla niin kuin täysin Kristuksen kannattelema ja hän puhuu mun kauttani ja saan häneltä sanat teille, että muuten tämä ei onnistu. Ja joo. Sitten olin myös miettinyt, että olisi ehkä kiva jakaa tässä kohtaa vähän tätä prosessia teidän kanssa, että miten tätä podia teen, koska ollaan vielä tässä tosi alussa ja mulla on syntynyt tämmöinen omanlainen toimintatapani, mikä on musta sellainen, että jos jollain muullakin on tämä sama niin kuin vieno kutsu sydämessä, että olisi kiva tehdä niin kuin näistä uskonaiheista vaikka jotain pientä vastaavaa podcastia tai muuta, niin mulla tämä homma menee sillä tavalla, että mä kerään muutamia päiviä, en usein montaa päivää, mutta mä kerään niin kuin tällaisille erillisille papereille, kirjoitan käsin niin kuin niitä aiheita, mitä mulla nousee, mitä mä päivän aikana mietin, hyvin syvällisiä asioita monesti. Niin kirjoitan ne ylös ja sitten ne peittää ne paperit, ne muodostaa sellaisen niin kuin
aika sellaisen niin kuin monenkirjavan kokonaisuuden siinä alussa ja sitten myöskin kirjoitan kaikki raamatun kohdat, mitä mulla tulee vaan mieleen tai jos mä luen raamattua tai sitten mun Insta-fiidi on treenattu se algoritmi oikeastaan sellaiseksi, että siellä ei tule hirveästi muuta kuin vaan näitä niin kuin Jeesus-influenssereita, suurin osa jenkkiläisiä. Ja sitten siellä tulee aika sellaista monenkirjavaa sisältöä, mutta siis siellä tulee paljon niin kuin raamatun kohtia tulee sieltä ja sitten mä saan niistä jotain omia ajatuksia ja kirjoitan niitä ylös. Ja sitten jossain kohtaa nämä paperit alkaa olla täynnä ja sitten alkaa tulla sellainen, niin kuin, että tässä voisi olla. Ja sitten mä siirryn seuraavaan vaiheeseen siinä kohtaa, että mä rupean suunnittelemaan, milloin mä äänittäisin. Ja sitten kun se alkaa olla lähellä se äänityshetki, niin sitten mä vielä vähän puhtaaksi kirjoitan niitä ja tarvittaessa kirjoitan jotain kohtia uudestaan selkeämmin. Katon raamatusta noi paikat, laitan muutamaan kohtaan noi kirjanmerkit ja sitten kirjoitan ylös ton rungon, että mistä mä ylipäätään aion puhua, että se lukee jossain selkeästi. Ja sitten rukoilen. Kun on semmoinen diippi rukous, missä mä pyydän Herralta sitä, että hän antaa mulle sanat ja hän siunaa ihmisiä nyt mun kauttani. Että jos on Herran tahto on se, niin se tapahtukoon. Ja siinä rukouksessa mä niin kuin pyrin jättää itteni ja mun kaikki tällaiset lihalliset tarpeet ja mitä ikinä mulla siinä olisi niin kuin itselleni mielessä. Että ja ylipäätänsä se mun, niin kuin, että mahdollisimman niin kuin vähälle jäisi se mun persoona. Että saisi tulla niin kuin sellaista puhdasta matskua. Ja tällaisen prosessin kautta sitten alan äänittää. Niin siinä vinkki vitoset, että siitä vaan, koska siis minä ajattelen, että meidän ei tarvitse tuntea siitä mitään sellaista huonommuutta, että jos meillä tulee se niin kuin palo sydämeen, että me halutaan todistaa Jeesuksesta, niin mä oon sitä mieltä, että jokainen saa todistaa Jeesuksesta, jokainen saa kertoa omasta elämästä, että minkälaista sun elämä on ollut, mitä sun haasteet on ollut, miten se on muuttunut uskon myötä. Ja mä en näe mitään pahaa siinä, että jakaa omia suosikkiraamatun kohtia ja reflektoi niitä niin kuin omaan elämäänsä, koska Jumalan sana on meille annettu tämän elämän manuaaliksi. Se on annettu meille niin kuin ohjeeksi ihan kaikkiin tilanteisiin, kaikkiin pulmiin. Jos me tarvitaan rohkaisua, jos me tarvitaan viisautta, se on niin kuin ihan kaikkeen. Ja jotenkin mä oon sitä mieltä, että sitä saa jakaa. Miten itse käyttää raamattua, mitä siitä saa. Et ei tarvii niin kuin siinä kohtaa miettiä sitä, että onko joku muu niin kuin todistanut mua paremmin joskus. Koska siis sehän on vaan täydellistä, että jos maailma on täynnä erilaisia todistuksia, sitten aina joku puhuttelee jotain ja joku puhuttelee jotain toista. Ja sittenhän meillä on erikseen vielä papit ja kaikki tällaiset niin kuin kirkkoisat, kaikki niin kuin pyhimykset, kaikki niin kuin nämä tällaiset high level priestit on niin kuin vielä ihan oma porukkaansa, että he opettaa, mutta kuka tahansa kristitty voi todistaa. Ja mä olen sitä mieltä. Ja jos koette, että haluatte mieluummin niin kuin hakeutua sitten tällaisten niin kuin vanhojen, todella pyhittyneiden kirjoitusten pariin, niin tehkää se niin kuin ehdottomasti tehkää se. Se on tosi niin kuin, se antaa tosi paljon. Mutta jos haluatte, niin kuunnelkaa minun todistustani. Mutta tämä ei ole opetusta, vaikka tässä viitataan Jeesuksen opetuksiin.
Joo, tässä on nyt tullut monta disclaimeria tehtyä. Erikoinen aloitus jaksolle. Mutta joo, mä tein Instagramiin sellaisen reelsin. Mä sain siitä ystävältä oikein ammattilaisen vinkit, että minkälainen sen tulisi olla, että se tavoittaa. Ja kiitos paljon siitä. Kannattaa muuten, someen tällainen vielä vinkki, että kannattaa kysyä niin kuin muilta, jotka on tehnyt somea, niin kannattaa kysyä sitä, niin kuin, jos on vähän semmoinen, että ei oikein tiedä, että miten sitä kontenttia tekisi, niin se aika kivasti heti piristää, että kun saat siihen toisen näkökulman. No joo, tää nyt meni vielä näihin podcastin aloituspuheisiin tai vinkkeihin. Mutta sain tosiaan sinne Instagramiin siihen reelsiin, minkä tein sitten liittyen tuohon edelliseen jaksoon, niin sain tämmöisen kommentin, kun siinä esitän sitä niin kuin ilmeilläni ja tällä tavalla, miltä se on tuntunut, kun on vapautunut orjuudesta, mikä oli siinä viime jaksossa käsittelyssä. Niin kommentti kuuluu näin: tuolta se todella tuntuu, kunhan ensin on kokenut kunnon synnin tuskat ja sitten kokenut armon. Ja olikohan siinä vielä, että kunnia Jumalalle, kiitos Jeesukselle, tällainen loppu. Ja joo, tästä se ajatus sitten lähti melkeinpä tähän jaksoon niin kuin syntymään, koska toi on aika hyvä koonti, että miten se vapautuminen sit niin kuin käytännössä, että mitä siihen prosessiin kuuluu. Ja tuossa on se synnin tuskat mainittu ja siihenhän liittyy katumus ja sen asian painon tunteminen, että minkälaista elämän sä oot elänyt, minkälainen ihminen sä oot ollut lähimmäiselle. Ja tämähän on asia, mihin ei mielellään kukaan niin kuin maailmassa elävä ihminen mee, koska ne omat teot on monesti niin musertavan jotenkin synkkiä ja sellaisia, niin kuin, että ei halua mieltää itseään sellaiseksi ihmiseksi, joka toimisi niin alhaisesti kuin mitä on itse tullut toimittua. Ja mä oon siis itse syyllistynyt siihen, että mä oon niin kun torjunut sitä häpeää. Jos mä oon siis, no vaikka esimerkki, tää on vain esimerkki, mutta esimerkiksi just on ollut alkoholin käyttöä ja sitten sen niin kuin yhteydessä on käyttäytynyt jotenkin niin kuin aivan järkyttävällä tavalla. Kaikkia niin kuin mahdollisia moraalisia ja niin kuin sovinnaisuuden sääntöjä rikkovaa toimintaa ja myöskin niin kuin omia ystäviä kohtaan jotenkin petollista ja sellaista toimintaa, mitä niin kuin ei ole halunnut kohdata, niin mä oon harjoittanut häpeän torjumista ja mulle on alkanut kehittyä siinä semmoinen niin kuin narsistinen mielen rakennelma. Että se on niin kuin, että mä oon kehittänyt semmoisen prosessin, että tuolta tulee nyt häpeän tunnetta, eipäs mennäkään sinne päin, mennäänkin tuonne toiseen suuntaan. Ja mä oon niin kuin onnistunut jotenkin vaan työntää sen siitä silleen hyvin sutjakkaasti sivuun. Ja silloinhan mä olen myös skipannut katumisen. Silloin mun ei myöskään ole tarvinnut katua. Mun ei ole tarvinnut tuntea sitä mun teon painoa. Mun ei ole tarvinnut katua. Mun ei ole tarvinnut tehdä parannusta.
Ja niin, se olisi ollut mulle silloin niin kuin liian raskasta siinä omassa voimassani kannatella sitä omien tekojen painoa ja omien syntien painoa. Ja oikeastaan vasta sit kun on saanut tulla tunteen Jeesuksen ja sen armon ja sen anteeksiannon, mikä me kaikki, siis syntiset, ollaan saatu ansaitsematta sitä. Meidän tekoihin katsomatta me ollaan kaikki saatu armo, mitä me ei ansaita. Ja me saadaan se, kun me vaan uskalletaan kohdata ne meidän teot, katua niitä ja tulla Jeesuksen yhteyteen, uskoa Jeesukseen. Et se ei niin kuin... Ja tässähän se hienous just piilee, että Jeesus tulee silloin kantamaan meitä siinä tilanteessa, kun me ollaan niin kuin me koetaan, että me muserrutaan siihen meidän omaan pahuuteen ja siihen meidän niin kuin tilaan, missä me ollaan. Ja silloin, kun me lähdetään ottaa askel sinne Jeesusta kohti, niin hän ottaa meitä kohti askeleen. Hän tulee meidän tueksi siihen. Että tälleen niin kuin pähkinänkuoressa selitettynä nyt niille kuulijoille, jotka on siellä rajamailla uskon asioiden suhteen. Mutta mä käytin tuossa syntisanaa, jota mä yleensä pyrin korvaamaan jollain kiertoilmaisulla, koska se on sellainen termi, mitä on mahdoton käsittää, jos ei ole uskossa eikä ole tuttu tämän termin kanssa. Mutta mä voisin nyt lukea ihan tuolta niin kuin Evelut-kirkon sivuilta kuvauksen, mitä on synti. Eli synti erottaa ihmisen elämänlähteestä Jumalasta. Jumalan luomisessaan ilmaisema tahto on, että ihminen eläisi siinä rakkaudessa, jota hän itse osoittaa. Jumalan hyvää tahtoa ilmaisevat 10 käskyä sekä Kristuksen opetukset ja esimerkki. Niiden hylkääminen ja rikkominen niitä vastaan tuhoaa ihmisen oman elämän ja särkee hänen suhteensa niin Jumalaan kuin lähimmäiseen ja koko luomakuntaan. Eli joo, mä miellän sen niin, että synti rikkoo meitä itseämme, meidän lähimmäistä ja Jumalaa vastaan. Se on niin kuin se pähkinänkuoressa. Ja joo, sitten monet asiat, jotka menee tähän niin kuin syntikategoriaan alle, niin ne on brändätty joksikin ihan muuksi tässä maailmassa. Ja se johtuu siitä, koska saatana on tämän maailman herra ja hän brändää kyllä täällä asioita niin kuin ihan mielin määrin silleen, että mahdollisimman moni ihminen kompastuisi ja niin kuin eksyisi ja hairahtuisi tekemään asioita edes niin kuin tajuamatta, mikä sen teon todellinen merkitys on. Ja tästä on muutamia esimerkkejä, mitkä on niin kuin aika sellaisia jälleen kerran tabuja, missä siinä on menty niin kuin todella pitkälle ja todella onnistuneesti. Että nämä on aivan siis nerokkaita, että ihmiset kävelee niin kuin ihan hirveisiin tilanteisiin kuvitellen, että he elää vaan ihan normaalisti. Niin kuin esimerkiksi omalle itselleni on ollut tämä niin kuin 60-luvulla oikein niin kuin nousukiitoon lähtenyt niin kuin seksuaalinen vapautuminen, joka on meille myyty sellaisena niin kuin perusihmisoikeutena, että meillä on oikeus harrastaa missä vain, milloin vain, millaista tahansa seksuaalista toimintaa ja on normalisoitu perversiot ja niitä marssitetaan
siis säännöllisesti kaiken kansan silmille Pride-kulkueissa ja myöskin näillä erilaisilla sateenkaariagendoilla niitä marssitetaan työpaikoille, kouluun, ihan all around, kirkkoon myös. Niin tämä on yksi niin kuin malliesimerkki siitä, että ne seuraukset on todella vakavat, ne on todella niin kuin mittavat. Varsinkin, että mitä nuorempi sä oot, kun sä altistut jollekin seksuaaliselle sisällölle tai seksuaaliselle teolle. Että pornosarjat, kuten itselläni, sarjat on ollut tässä niin kuin iso suunnannäyttäjä silloin nuoruudessa. Sex and the City. Ja sitten nykyään myös some. Siellä on paljon netti ylipäätänsä, siis kaikki elokuvat. Siellä on tosi paljon, niin kun se kuvasto on mennyt hyvin seksuaaliseksi tässä viimeisten niin kun 30 vuoden aikana koko ajan kiihtyen. Että niin kun mun elämän aikana on kiihtynyt isosti se tavallaan se syvyys, että joskus 90-luvulla oli Baywatchissa niin kuin uikkarit päällä, mutta sitten nykyään mennään aivan jossain niin kuin kinky niin kuin sfääreissä. Et koko ajan normalisoidaan sitä rajumpaa kuvastoa, missä on näitä tällaisia niin kuin sadomasokistisia piirteitä ja lapset laulaa Erika Wigmanin biisejä, missä kipu kiihottaa. Ja, näähän on niinku, tällaiset seksuaaliset perversiot, niin nehän on aivan siis sieltä viholliselta. Ei noi ole niinku enää edes sitä seksiä, minkä Jumala on tarkoittanut miehen ja naisen välille avioliitossa, turvallisessa ympäristössä ja niin kuin lujittamaan miehen ja naisen aviopuolisoiden välistä sidettä. Ja se seksin tarkoituksena olisi se lapsi, että se on se suurin lahja luojalta, että se on niin kuin ilo avioparille ja he voi siitä saada jopa lapsen. Se lujittaa liimaan, on niin kuin liima siinä heidän suhteessa, jolla he voivat pitää toisiaan hyvänä. Se on niin kuin, he voivat niin kuin ilmaista sitä rakkauttaan semmoisessa autenttisimmassa muodossa, missä ei tarvita sanoja, siinä ei tarvita mitään niin kuin sellaista muuta kuin vaan se tunne ja se kosketus ja kaikki se on niin kuin hirveän luonnollista ja se on meidän niin kuin, tällaisiin vietteihin ja vaistoihin kirjattu. Se on osa meidän lisääntymisviettiä, ihan samalla lailla kuin sitä seuraa sit naisella niin kuin raskauden jälkeinen hoivavietti. Et se on niin kuin meidän jokaisen soluunkin kirjattu meidän tällaisena perustavanlaatuisena ominaisuutena ja Jumala on sen meille tarkoittanut palvelemaan näitä kaikkia edellä mainittuja asioita, mutta sitten vihollinen on ottanut sen hyppysiinsä ja vääristänyt sen, rumentanut sen ja riisunut siltä sen syvän merkityksen. Se on niin kuin rikkonut sen sillä tavalla, että ihminen, joka just vaikka altistuu siis aikuisviihteelle tai joutuu vaikka seksuaalisen väkivallan uhriksi nuorena, jopa lapsena, niin tällaiset tapahtumat rikkoo ihmistä sellaisella ainutlaatuisella tavalla, että myös hengellisessä maailmassa tapahtuu silloin asioita. Ja tämä on aika rajua, ihan näin suoraan sanoa, mutta silloin kun
ihminen joutuu niin kuin vasten omaa tahtoaan tai täysin tietämättömänä tai pakotettuna tai vaan niin kuin hairahtuu jonnekin niin kuin pornosivustolle ja näkee sieltä jotain tosi rajua sisältöä ja sitten tulee niin kuin temmatuksi sinne seksuaalisen synnin maailmaan. Että millä tahansa tavalla se tapahtuukaan tälle ihmiselle, niin nämä demoniset henkivallat saavat tämän seksuaalisen synnin myötä lailliset oikeudet vaikuttaa siinä ihmisessä. Ja tämä oli se asia, mikä oli vaikea sanoa, mutta tämä oli nyt sanottava. Ja tällä on seuraukset sille ihmiselle. Esimerkiksi siitä voi lähteä kehittymään tällainen hyperseksuaalisuus näistä kaikista varhaisista altistumisista seksuaaliselle sisällölle. Voi tapahtua myös aikuiselle sen seurauksena, että se oma seksuaalisuus on nyt vihollisen käsissä ja hän pystyy sitten alkamaan niin kuin orjuuttaa sitä ihmistä sen kautta. Ja voi seurata siis pakkomielteinen suhtautuminen seksiin, suorituskeskeinen suhtautuminen, voi seurata siis ihan riippuvuus, että sä vaan kulutat pornoa ja meet koko ajan vaan niin kuin kovempaan materiaaliin sen käyttämisen suhteen. Ja tämä myös estää tosi paljon sitä todellista intiimiyttä ja sidettä syntymästä sitten oikean ihmisen kanssa, jos se on tällä tavalla niin kuin korruptoitu se oma seksuaalisuus jollakin näistä edellä mainituista tavoista. Se seksuaalinen synti on tullut osaksi elämää ja täysin tietämättä, täysin niin kuin pahaa aavistamatta näin voi tapahtua, että kuvittelet vaan eläväs normaalisti. Et se on niin normalisoitu, että ihmiset harrastaa lyhyitä suhteita, ne harrastaa kevyitä suhteita, ne harrastaa ties minkälaisia seksisuhteita, friends with benefits -suhteita. Nämä on kaikki niin kuin sellaista niin sanottua peruskauraa ollut niin kuin minunkin niin kuin maailmankuvassa ennen uskoa. Ja mä en ole niin kuin, mä jossain kohtaa sitten huomannut, että nyt on vähän niin kuin sanotaan, itsekin huomannut, että nyt on pikkuisen outo meininki tässä. Ja on niin kuin alkanut tulla sellaisia pieniä aavistuksia, että nyt ei ole ihan kaikki kunnossa. Mutta ei ole kuitenkaan siitä sitten tullut sellaista mitenkään suoralinjasta tajuamista, että teen varmaan tässä syntiä koko ajan itseäni kohtaan. Ja seksuaalinen syntihän on nimenomaan niin kuin sitä omaa kehoa niin kuin satuttava ja sellainen niin kuin rikkova, että se on. Ja siis nyt mä kerron yhden New Age-jutun. Mulle siis tässä uushenkisyyden aikana mulle sanottiin, että mun energiakenttä, jonka tällainen uushenkisyydessä mukana oleva henkilö jotenkin pystyy niin kuin aistimaan ja näkemään, niin että tämä mun energiakenttä oli sellainen täysin repaleinen ja täynnä pieniä reikiä. Ja ne sitten oli tämän henkilön tulkinnan mukaan niitä paloja, mitä siitä musta on niin kuin lähtenyt just tämän niin kuin seurauksena, että
olen ollut seksuaalisessa kanssakäymisessä ihmisten kanssa. Ja ihan mielenkiintoinen näkemys. Mä en tiedä, miten tällaisia asioita voi aistia tai mikä tässä on totuus, mutta kyllä tämä niin kuin olisi ihan silleen linjassa nykyisenkin maailmankuvani kanssa. Että kyllä mä uskon, että se todella rikkoo ihmistä ja satuttaa niin kuin semmoisella sielullisella tasolla, koska seksin tarkoitus on ollut aivan toinen kuin tämä, niin kuin, miten sitä niin kuin halvennetaan ja pidetään tuommoisena kertakäyttöisenä hyödykkeenä, jonka se tavallaan niin kuin tätä paria yhteen sitova liima, sehän niin kuin, se väljähtyy, se liima, niin kuin, ei se, että jos sä liimaat sen saman laastarin niin kuin monta kertaa eri kohtiin, niin ei se lopulta enää tartu ollenkaan. Et ihan samalla lailla se voi olla sit tosi vaikeaa enää niin kuin muodostaa sit siihen yhteen ihmiseen, kenet olet sitten lopulta valinnut, että tässä on minun puolisoni, niin voikin olla sit tosi vaikea enää pitää sitä suhdetta koossa, koska on niin tottunut siihen, että sulla on niin sanottua ruokahalua muuhunkin, ja se on niin sellaista normaalia, että sä oot semmoinen ylivirittynyt sillä seksuaalisella alueella. Ja niin, se on aika synkkää, että ihmiset niin kuin ajautuu tähän tilaan ihan vaan elämällä normaalisti ja pikkusen jotain Pride-agendaa, sateenkaari-agendaa pikkusen heitetään, että niin kuin, tulee sieltä terveystiedon tunniltakin ja että normalisoidaan sitä, että joo, että antaa mennä ja ota tuosta e-pillerit, niin ei mitään. Että mut joo. Tää toinen tähän seksuaaliseen syntiin liittyvä asia, joka on myöskin brändätty todella törkeästi uusiksi sieluvihollisen toimesta, on tietenkin abortti. Ja mä en siitä aio puhua nyt pitkästi, mutta haluan vaan sanoa sen, että kaikki niin kun, ihmiset, jolle tämä abortti on niin kun, myyty mitättömänä pikkujuttuna. Et ei ole kyseessä kuin nyt vaan solumöykky ja no big deal, että tosta nips vaan ja elämä jatkuu, niin mä oon niin pahoillani teidän puolestanne. Ja tää on niinku jotenkin, tää on vaan niinku asia, mitä mun sydän vaan itkee. Että miten tää valhekin on viety niin pitkälle, että mun omassa ikäluokassa se tuntui jossain vaiheessa siltä, että se oli niin kuin yleisempää olla tehnyt abortti, kuin että sitä ei olisi sulle tehty. Et miten se on ilmennyt jossain niin kuin keskusteluissa, vaikka jossain niin kuin tällaisten baari-iltojen jatkoilla, kun ollaan sitten syntyjen syvien äärellä, niin mulla on se mielikuva sieltä omasta nuoruudesta, että se alkoi muuttua ihan tosi yleiseksi. Ja tämä on niin kuin epidemia, mikä koskettaa niin kuin useita ikäluokkia. Ja tavallaan se syvyys, mihin eri yhteyksissä käydyissä aborttikeskusteluissa päästään, niin sehän ei koskaan mene sen syvemmälle kuin, että onko abortti oikein vai onko se väärin. Että se ei niin kuin, kun mä haluaisin tulla tähän aiheeseen sitä kautta, että teille on valehdeltu, että niin kuin, että miten mä voin tukea teitä, jotka on niin kuin, kelle tämä on myyty ihan toisena asiana kuin mitä oikeasti tapahtuu. Ja joo, tämä on kyllä niin kuin kauhea asia ja niin kuin, ehkä se
sisältövaroitus on tämän takia enemmän kuin paikallaan. Ja haluan sanoa sen, että vaikka se nostetaan se abortin tehnyt nainen tikun nokkaan tietyllä tavalla ja tullaan sillä argumentilla, että nainen on tehnyt siinä niin kuin väärin, niin se nainen ei ole tehnyt yhtään sen enempää väärin kuin mitä jokainen, joka on johonkin syntiin sortunut. Että Jeesus ei arvota meitä sen perusteella, mitkä ne meidän teot on, eikä meidän ihmistenkään tulisi arvottaa toisiamme sen perusteella, tuomita toisiamme, vaan meidän pitäisi kaikkien tarkata vaan niitä omia tekojamme. Että Galatalaiskirjeen 6. luvussa se sanotaan, kukin tutkikoon vain omia tekojaan. Silloin hän voi ylpeillä vain siitä, mitä hän itse on, vertaamatta itseään toiseen. Ja Jeesuksen silmissä jokainen, joka vihaa veljeään, on murhaaja. Todella niin kuin näin suoraan ensimmäisessä Johanneksen kirjeessä 3. luvussa 15 jae asian ilmaisee. Eli olit rikkonut ihan mitä tahansa niin kuin Jumalan lakia vastaan, olit tehnyt ihan mitä tahansa syntiä, niin olet murhaaja. Ja jokainen meistä murhaajista saa armon katumuksen kautta. Jokainen saa sen armon, joka Jeesukseen uskoo. Et ei niin kuin, meidän on ihan turha nostaa siinä tässä aborttiasiassa sitä abortin tehnyttä ihmistä yhtään mihinkään tikun nokkaan. Ja haluan niin kuin osoittaa oman myötätuntoni niin kuin kaikille, jotka on jollain niin kuin siihen tekoon sitten saatu ryhtymään ja varsinkin jos siinä on jäänyt sellainen syvä, niin kuin siitä varmasti väistämättä jääkin, siis se syvä niin kuin suru ja kipu asian ympärille, niin se on musta kaikkein epäreiluinta, että kun se asia on tällä tavalla normalisoitu, että se ei ole mikään juttu. Ja jos sulla sitten tämän niin kun abortin jälkeen tuleekin vaikka voimakasta masennusta, itsetuhoisuutta, alkoholismia, päihteiden käyttöä, riskikäyttäytymistä, niin kun mitä tahansa, aivan niin kun tällaista niin kun odottamatonta oireilua, niin se on niin väärin, että siinäkään kohdassa ei välttämättä saada vedettyä näiden asioiden välille sitä yhteyttä, eikä päästä tukemaan niin kuin siihen juurisyyhyn, että on oikeasti tapahtunut merkittävä surullinen asia, joka vaikuttaa ihmiseen. Ja tämä on yksi niistä niin kuin häikäilemättömimmistä vihollisen valheista. Ja mä nyt täten lupaan, että jokainen, joka on nyt kuunnellut tämän jakson tähän asti, ja jos teillä niin kuin nousee tätä aihetta kuunnellessa semmoinen niin kuin inhimillinen tuen tarve, niin lupaan vastata jokaiselle, joka muuhun henkkohtuttaa yhteyttä, vaikkapa niin kuin Instagramin välityksellä. Että mä tuun niin kuin tähän kanssakulkijaksi, jos haluatte. Koska olen tämän asian ottanut tässä puheeksi, niin lupaan sitten myös olla tukena ja jatkaa keskustelua,
jos joku kokee, että ei ole ehkä sellaista muuta niin kuin yhteisöä tai ystävää siinä, kenen kanssa voisi asiaa käsitellä. Mutta siis, joo, kyllähän niin kuin soisin esimerkiksi seurakuntien ottavan koppia näistä mun ikäluokan naisista ja nuoremmistakin, jotka on niin laajassa mitassa kokeneet näitä asioita. Koska siellä on suuri tuen tarve ja suuri niin kuin tällainen hengellisen paranemisen tarve, joka on siitä jännä juttu, että se on sellainen asia, minkä vain se meidän elävä Jumala voi antaa uskon kautta. Että mä itse näen tällä hetkellä, että mikään psykologia tai tällainen terapia ei pysty sellaisilla tasoilla parantamaan tällaisia sielullisia haavoja, mitä me saadaan, kun me eletään tuossa langenneessa maailmassa, tämän langenneen maailman kieroutuneilla pelisäännöillä. Me eletään sitä niin sanottua normaalia elämää, mutta silti me saadaan hirveätä damagea siitä niin sanotusta normaalista toiminnasta. Ja sitten ei nähdä sitä yhteyttä asioiden välillä, koska ollaan jotenkin niin turtuneita siihen, että sitäkin pidetään aika normaalina, että päihteitä menee paljon tai että se on sellaista niin kuin nuoruuteen kuuluvaa. Ja monilla aikuisilla myöskin, että se on sellaista, kun halutaan rentoutua ja kun halutaan niin sanotusti olla vapaalla. Mutta se on just tämän langenneen maailman seurausta, että on se tarve niin kuin turruttaa, koska me ollaan siinä saatu kaikenlaista osumaa matkan varrella. Mutta joo, tällainen tuli nyt tästä aiheesta. Ja niin. Jeesus itse on tämän kuuluisan lausahduksen sanonut, että synnitön heittäköön ensimmäisen kiven. Että se todella niin kuin, että kukaan meistä ei voi itseään niin kuin asettaa toisen yläpuolelle meidän tekojemme perusteella. Että jos me niin koetaan, niin silloin me ei olla vaan katsottu itsemme tarpeeksi syvälle. Ja tässä samassa yhteydessä, kun Jeesus näin sanoi, niin hän sanoi myöskin tällaiselle avion rikkoja naiselle, joka oli siinä jäänyt tästä teostaan verekseltään kiinni tuossa Johanneksen evankeliumissa 8. luvussa. Niin hän sanoi, että mene, äläkä enää tee syntiä. Ja niin siinäpä se, että ei mitään niin kuin sellaisia kaunoja, ei mitään sellaista niin kuin kannettavaa, tai niin kuin mitään sellaista syyllisyyttä tai yhtään mitään ei tälle naiselle jää, kun Jeesus on hänelle todennut, että mene, äläkä enää tee syntiä. Niin ihan samalla lailla meidän, jotka ollaan ehkä oltu maailmassa
sellaisella pakomatkalla paettu niitä omia tekojamme kaikenlaiseen niin kuin hämäräperäiseen toimintaan, niin ihan samalla lailla meidän, että kun me ollaan kerran kohdattu ne meidän omat teot, tunnettu se kipu, tunnettu se tuska, tunnettu ne niin kuin, siis synnin tuskat, niin kuin tässä Instagram-kommentissa sanottiin, niin se on niin kuin, se on sen katumuksen kautta tehty parannus. Se riittää, että me saadaan ne kaikki anteeksi ja ne ei jää meihin millään lailla niin kuin olemaan, vaan ne todella lähtee. Ja niin, mä koen, että nämä tällaiset repaleet ja niin kuin reijät siinä mun energiakentässä, niin kyllä mä uskon, että sekin pystyy eheytymään se sellainen energiakenttä. Vaikka en nyt niin kuin enää haluakaan, että kukaan mulle mitään energiakenttiä kattoo, siis että ei missään nimessä, en tarvitse siitä mitään niin kuin todistetta, mutta uskon silti näin, koska mä uskon siihen paranemiseen. Mä uskon siihen, että Jeesus parantaa yhä tänäkin päivänä, koska mä oon sen itse kokenut. Ja mä todistan siitä. Mulla on täällä vielä monenlaisia Raamatun kohtia, mitä mä oon kirjoittanut ylös, mutta voisin tuosta tällaisen vielä lukea. Käyttäkää oikein jokainen hetki, sillä tämä aika on paha. Älkää olko järjettömiä, vaan ymmärtäkää, mikä on Herran tahto. Ja voisin tohon todeta, että kyllä tämä aika todellakin on paha, että on niin tollaisia nerokkaita huijauksia ja harhautuksia ja eksytyksiä, että joo, on tärkeää ymmärtää, mikä on Herran tahto, koska totuus meidät vapauttaa. Tämä myös täällä minulla pitäisi lukea jossakin. Tämä on tämä kuuluisa Johanneksen evankeliumin kohta, myöskin 8. luvusta. Ja te tulette tuntemaan totuuden, ja totuus tekee teidät vapaaksi. Että näin. Käyn tässä vielä näitä seikkaperäisiä muistiinpainojani läpi, ja mä oon tänne myöskin kirjoittanut, että obedience, kuuliaisuus on hengellisen sodankäynnin korkein muoto ja pätee eritoten seksuaalisesta synnistä vapautumiseen. Että joo, kyllä näin on, mutta totakaan ei tarvitse niinku omassa voimassa tehdä. Niin se on kiva. Ja lupasin niitä New Age-juttuja, niin voisin tämän kanssa vielä kertoa, että just jos on kohdannut niin kuin maailmassa tällaisia rikkovia tapahtumia, niin siitä voi seurata sitä kaikenlaista niin kuin traumakäyttäytymistä ja just niitä masennuksia, ahdistuksia, päihdeongelmaa ja muuta. Niin mä muistan, kun mä uusinkisyyden aikana yritin tälleen kehollisesti purkaa niitä. Sitten mä koin kuitenkin, että se alkulähde ei ehdy. Mä muistan, että mä oon kuvaillutkin sitä silloin niin, että musta tuntuu, että mun sisällä on sellainen niin kuin pulppuava lähde, josta vaan
tulee tätä tällaista niin kuin pimeää materiaalia ja sitä niin kuin ikään kuin sitä loputonta tuskaa. Ja uushenkisyyden aikoina siihen suhtauduttiin niin, että se olisi sitä niin kuin varjotyötä. Että kun meistä nousee tällaista niin kuin varjoa, niin sitten se pitäisi niin kuin alkemoida tällaiseksi, niin kuin muuttaa niin kuin tällaiseksi joksikin niin kuin puhtaammaksi, rakkaudeksi kenties. Mulla on vähän tämän termit jo hakusessa, koska se oli niin semmoista, että ei tavallaan päätä eikä häntää missään, niin mä vaan niin kuin koin, että jos todella tässä on homman nimi se, että tässä niin kuin nyt alkemoidaan tällaista ehtymätöntä lähdettä, niin mähän on siis tällainen niin kuin ikiliikkuja, että tämähän on siis loputon energian lähde nyt täällä minun sisällä, että tällä voi nyt sitten vaan mennä niin kuin kohti ääretöntä ja sen yli. Ja niin, en koe enää tuolla tavalla. Että kyllä se sitten ehtyi. Jumalan armosta tuokin lähde. Joo. Ihan viimeisenä vielä haluan sanoa ton, että taivaassa kaikki tulee olemaan hyvin. Että se on niin kuin, sehän on paikka, missä ei ole ollenkaan pahuutta. Ja siellä murhaaja ja murhattu voivat tavata aivan hyvin, jos molemmat ovat elämänsä aikana tulleet uskoon. Ja ottaneet Jeesuksen vastaan. Ja niin kun mä oon itse nyt niin syvissä vesissä mennyt, että jotenkin halusin vielä tuoda tämänkin ilmi tähän jaksoon, että kyllä ihan kaikkien niiden meidän tekojen osalta, niin kaikki tulee olemaan vielä hyvin. Et sitä meidän ei tarvitse miettiä, vaan me voidaan vain jäädä siihen niin kuin Jeesuksen jalkojen juureen lepäämään nyt tässä maanpäällisessä elämässämme, jossa ihan väistämättä on kaikenlaista harmia, koska se on tämän meidän niin kuin todellisuuden luonne, että ollaan täällä langenneessa maailmassa, missä valhe vallitsee ja se satuttaa meitä erilaisilla tavoilla. Mutta toivottavasti voidaan toinen toistamme siunata ja olla sitten kanssakulkijana ja puhua sitä totuutta sillä tavalla, että se siunaa meidän kanssa ihmisiä ja puhuu niitä parantavia ja toivon sanoja toistemme ylle. Ja mä lopettelen tämän jakson näihin tunnelmiin. Tästä tulikin ennätyspitkä. Paljon siunausta sulle, joka kuuntelit, ja palataan. Moi!